No niin, mennään. Me mennään nytten hylätylle. Mennään nytten ison koulun kellariin tai johonkin. Siis tää on hylätty koulu. Me mennään sinne. Niin, siinä on se vitu kysymys. Meillä on kivet mukaan. Vittu, joku käytävällä saatan. Lähde vittu. Näetkö sun päällä siellä? Juu, mä näin. Ei vittu, joku juoksee. En mä vittuuto. Joku vittu juoksee, saatan. Vittuun. Mennään sinne kellariin. Näetätkö sä kuvat? Mennään kellariin, saatana. Mä jätin vielä sen vitu ove auki. Ei. Mä en oo menossa. Vittu en mäkään, mutta video käy. Me tehdään aina teille tää. Kettä katsoa. Eli kai please seuratkaa. Niin, seuratkaa Kenttyn kanavaa. Niin. Sisään vaan. Avas se. Nähdään uudestaan. Juh. Nähdään part 2.